Oppitunti 1. Historialliset näkökulmat. Amerikka voisi olla sen malli, mutta koko Amerikan historia on aivan erilainen kuin Euroopassa. Se on kiehtova pointti. Historialliset kontekstit ovat todellakin hyvin erilaisia. Kyllä, kunkin alueen muokkaukset ovat ainutlaatuisia. Oletko tutkinut tiettyjä tapahtumia, jotka korostavat näitä eroja? Olen tutkinut siirtomaahistoriaa, ja ne vaihtelevat huomattavasti. Täysin. Kolonisoinnin motiivit olivat hyvin erilaisia. Lisäksi alkuperäiskansoihin kohdistuvia vaikutuksia käsiteltiin eri tavoin. Kyllä, on tärkeää ymmärtää nuo historiat ajankohtaisten asioiden ymmärtämiseksi. Olen samaa mieltä. Menneisyydestä oppiminen auttaa meitä välttämään virheiden toistamista. Oppitunti 2. Fyysinen aktiivisuus ja terveys. Jotkut väittävät, että fyysinen aktiivisuus vahingoittaisi lisääntymistä. Kyllä, toiset väittävät, että on yksinkertaisesti luonnotonta, että naiset harrastavat tiettyjä urheilulajeja. Se on kiistanalainen aihe. Mitkä ovat ajatuksesi? Uskon, että naiset voivat olla vahvoja ja terveitä ollessaan urheilullisia. Täysin. Fyysinen aktiivisuus on välttämätöntä jokaisen hyvinvoinnille. Kyllä, ja sitä pitäisi pikemminkin rohkaista kuin lannistaa. Täsmälleen. Naisten vaikutusmahdollisuuksien lisääminen urheilussa on elintärkeää tasa-arvon kannalta. Olen samaa mieltä. Kyse on stereotypioiden rikkomisesta ja terveyden edistämisestä. Ehdottomasti. Jokaisella tulee olla mahdollisuus osallistua urheiluun. Oppitunti 3. Selveytyminen ja vakaumus. Uskon, että selveytyäkseen yksin on oltava todella omavarainen. Kyllä, mutta mikään näistä väitteistä ei vakuuta minua, koska väite ei ole koskaan ollut täysin vakuuttava. Se on reilua. Selveytyminen on monimutkainen kysymys, joka on otettava huomioon. Täysin. Kyse ei ole vain fyysisestä kestävyydestä. Täsmälleen. Henkisellä vahvuudella on myös tärkeä rooli. Kyllä, ja tukijärjestelmällä voi olla valtava ero. Olen samaa mieltä. Yhteisöllisyys on usein välttämätöntä haasteiden voittamiseksi. Kyllä, kyse on tasapainon löytämisestä riippumattomuudessa ja tuessa. On mielenkiintoista pohtia, kuinka erilaiset näkökulmat muokkaavat näkemyksiämme selveytymisestä. Oppitunti 4. Markkinointistrategiat. Entä jos tarjoaisit alennuksia, jotka voisivat houkutella uusia asiakkaita? Se on fiksu idea. Alennukset voivat todella houkutella ihmisiä kokeilemaan tuotettasi. Kyllä, varsinkin jos ne ovat uusia brändille. Täsmälleen. Se on loistava tapa rakentaa asiakaskuntaa. Oletko nähnyt onnistuneita esimerkkejä tästä strategiasta? Kyllä, monet yritykset käyttävät tutustumistarjouksia houkutellakseen asiakkaita. Se on totta. Se voi luoda positiivisen ensivaikutelman. Täysin. Lisäksi se kannustaa suusta suuhun viittauksiin. Kyllä. Tyytyväiset asiakkaat ovat usein parhaita markkinoijia. Oppitunti 5. Mukavuuden tarjoaminen. Tietenkin voin tarjota sinulle ylimääräisen peiton lisälämpöä varten.
Se olisi ihanaa. Yöllä voi olla aika viileää. Kyllä, on aina mukavaa saada tämä ylimääräinen kerros mukavuuden vuoksi. Arvostan sitä. Se todella auttaa minua nukkumaan paremmin. Täysin. Hyvät yöunet ovat välttämättömiä tuottavalle päivälle. Kyllä, tunnen oloni paljon energisemmäksi, kun minulla on lämmin ja mukava. Täsmälleen. Mukavuus voi vaikuttaa suuresti mielialaamme ja tuottavuuteen. Olen samaa mieltä. Pienillä asioilla voi olla suuri merkitys. Kyllä, huolehditaan siitä, että jokaisella on mitä he tarvitsevat mukavaan oleskeluun. Oppitunti 6. Pukeutumisasetukset. Millaisia mekkoja heillä on putiikissa? Pidän parempana jotain tyylikästä, ehkä klassisen siluetin kanssa. Se kuulostaa ihanalta. Pidätkö tyylikkäiden mekkojen erityisistä väreistä? Nojaan yleensä laivastonsiniseen tai syvään viininpunaiseen, ne tuntuvat hienostuneilta. Hienoja valintoja. Nuo värit ovat ajattomia ja imartelevia. Kyllä, ja ne voidaan pukea ylös tai alas tilaisuudesta riippuen. Täsmälleen. Oletko löytänyt tyylejä, joista pidät ehdottomasti? Näin hiljattain pitsimekon, joka pisti silmääni, se oli upea. Pitsi lisää aina ripauksen eleganssia. Oppitunti 7. Tapahtumasuunnittelu. Täydellinen. Päivitän ajankohdan ja lähetän kutsun. Se kuulostaa hienolta. Mihin aikaan ajattelit aloittaa? Ajattelin kello 18, se antaa kaikille aikaa saapua töiden jälkeen. Se on hyvä idea. Se mahdollistaa rennomman ilmapiirin. Täsmälleen. Lisäksi on mukavaa, kun päivänvaloa on jäljellä. Kyllä, ja se parantaa myös valokuvien valaistusta. Ehdottomasti. Pitäisikö meidän mielestäsi sisällyttää RSVP-tiedot kutsuun? Täysin. Se auttaa meitä suunnittelemaan paremmin ruokaa ja istumapaikkoja. Hienoa. Lisään sen varmasti. Onko muita yksityiskohtia, joita meidän pitäisi harkita? Oppitunti 8. Palkkaneuvottelut. On tärkeää neuvotella palkasta ilman, että se kuulostaa liian vaativalta. Olen samaa mieltä. Miten aiot lähestyä keskustelua? Varmistan, että esitän tapaukseni vankalla todisteella saavutuksistani. Se on fiksua. Tietojen toimittaminen voi vahvistaa argumentiasi. Kyllä, ja mielestäni se auttaa saamaan selkeän käsityksen markkinakorosta. Täysin. Alan standardien tutkiminen on ratkaisevan tärkeää neuvottelujen kannalta. Onko mielestäsi parempi ottaa aihe esille keskustelun alussa? Kyllä, uskon, että sen käsitteleminen etukäteen voi antaa oikean sävyn. Täsmälleen. Se osoittaa, että olet tosissaan arvostasi yritykselle. Oppitunti 9. Sopimusehdot. Saimme sopimuksen ehdot. Tietysti, mistä erityiskohdista olet huolissasi? Olen erityisen kiinnostunut irtisanomista koskevista lausekkeista. Se on tärkeä näkökohta. Näiden termien ymmärtäminen on välttämätöntä.
Kyllä. Haluan varmistaa, ettei tule yllätyksiä, jos asiat eivät toimi. Täysin. On tärkeää, että molemmilla puolilla on selkeyttä. Haluan myös tarkastella sopimuksessa esitettyä korvausrakennetta. Hyvä idea. Suunnittelun kannalta on tärkeää tietää, miten ja milloin sinulle maksetaan. Kyllä. Käydään läpi kaikki yksityiskohdat perusteellisesti. Ehdottomasti. Varaan ajan, jolloin voimme tarkastella sitä yhdessä. Oppitunti 10. Terveellisiä välipaloja. Entä tuoreet hedelmät, kuten omenat ja banaanit? Se kuulostaa täydelliseltä. Ne ovat terveellisiä ja helppoja pakata. Täsmälleen. Lisäksi ne antavat nopeaa energianlisäystä. Kyllä. Rakastan hedelmiä välipalana päivän aikana. Minä myös. Ne virkistävät ja pitävät sinut myös kosteutettuna. Täysin. Pidätkö muista hedelmistä? Nautin myös marjoista, ne ovat herkullisia ja täynnä antioksidantteja. Hieno valinta. Rakastan sekoittaa erilaisia hedelmiä värikkääksi välipalaksi. Se on hauska idea. Hedelmäsalaatti voi olla ihana herkku. Oppitunti 11. Ainutlaatuiset löydöt. Tietysti ostin käsin tehtyjä käsitöitä ja perinteisiä vaatteita. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Käsin tehdyillä esineillä on aina sellainen luonne. Täysin. He kertovat tarinan ja tukevat paikallisia käsityöläisiä. Kyllä. Rakastan kuinka ainutlaatuinen jokainen kappale voi olla. Millaisia käsitöitä löysit? Löysin kauniita keramiikkaa ja monimutkaisia kudottuja koreja. Nuo kuulostaa ihanalta. Keramiikka voi olla sekä toiminnallista että koristiillista. Täsmälleen. On mukavaa, että teoksia on sekä hyödyllisiä että taiteellisia. Ja perinteisillä vaatteilla on usein niin rikas kulttuurinen merkitys. Kyllä. En malta odottaa, että pääsen käyttämään niitä ja jakamaan tarinan niiden takana. Oppitunti 12. Historialliset näkökulmat. Vaikka Blue oli luonteeltaan eikä kovin tahdikas, tämä ei näytä olevan koko tarina. Se on mielenkiintoista. Ihmisillä on usein syvempi motivaatio tekojensa takana. Täsmälleen. On tärkeää tarkastella ihmisen käytöksen kontekstia. Kyllä. Taustan ymmärtäminen voi muuttaa sitä, miten koemme ne. Oletko lukenut enemmän Blyn panoksesta hänen malttinsa ulkopuolella? Minulla on. Hänen työnsä vaikutti varsin monella tapaa. Se on totta. On kiehtovaa, kuinka historia voi olla monimutkaista. Täysin. Mielestäni on ratkaisevan tärkeää oppia tarinan kaikista puolista. Kyllä. Tämä auttaa meitä ymmärtämään historiallisia henkilöitä monipuolisemmin. Oppitunti 13. Urheiluhistoria. NHL:n perusti vuonna 1917 joukko kanadalaisia ja amerikkalaisia liikemiehiä. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka se alkoi pienenä liigana ja kasvoi suureksi urheilulajiksi. Täysin. Jääkiekon kehitys on ollut huomattavaa.
Oletko seurannut ketään joukkuetta vuosien varrella? Kyllä, olen ollut paikallisjoukkueen fani niin kauan kuin muistan. Se on hienoa. Jääkiekon ympärillä oleva yhteisö on niin intohimoinen. Kyllä. Pudotuspelien kilpailu ja jännitys ovat vertaansa vailla. Olen samaa mieltä. Se tuo ihmiset yhteen ainutlaatuisella tavalla. Ehdottomasti. On hämmästyttävää nähdä, miten urheilu on kehittynyt. Oppitunti 14. Navigoinnin perusteet. Niitä löytyy myös ulkoliikkeistä. Ne ovat tärkeitä navigoinnin kannalta. Kyllä, oikeilla työkaluilla voi olla suuri merkitys patikoinnissa. Täsmälleen. Kartat ja kompassit ovat välttämättömiä tiellä pysymiselle. Täysin. On hyvä osata käyttää niitä oikein. Oletko koskaan eksynyt vaeltaessasi? Onneksi ei. Mutta varmistan aina, että minulla on kartta varmuuden vuoksi. Se on fiksua. On parempi valmistautua kuin jäädä kiinni. Kyllä. Ja GPS voi olla hyödyllistä, mutta pidän silti parempana perinteisistä menetelmistä. Olen samaa mieltä. On aina hyvä olla useita tapoja navigoida. Oppitunti 15. Varusteiden tarkistaminen. Hyvä pointti. Tarkistan myös, onko heillä mukavuuksia, kuten ilmainen wifi tai kuntosali. Ne voivat todella parantaa oleskeluasi. On mukavaa päästä molempiin. Täysin. Ilmainen wifi on välttämätön yhteydenpitoon. Kyllä, varsinkin jos sinun on tehtävä töitä tai suunniteltava toimintaa matkasi aikana. Täsmälleen. Ja kuntosali on loistava tapa ylläpitää rutiiniasi matkoilla. Ehdottomasti. Se auttaa pitämään energiasi vireillä tutkimista varten. Oletko koskaan asunut paikassa, jossa ei ollut näitä mukavuuksia? Kyllä, ja se oli melko epämukavaa. Kaipasin vaihtoehtoja. Voin kuvitella. Priorisoimme nämä ominaisuudet seuraavaa oleskeluamme varten. Oppitunti 16. Viikonloppusuunnitelmat. Mitä jos menisit puistoon ensi viikonloppuna? Se on hyvä idea. Siitä tulee mukava tapa nauttia ulkoilmasta. Täysin. Tykkään viettää aikaa luonnossa, varsinkin keväällä. Kyllä. Kukat kukkivat ja siitä tulee kaunista. Täsmälleen. Onko sinulla mielessäsi jotain erityistä toimintaa puistolle? Ehkä voisimme pitää piknikillä ja pelata pelejä. Se kuulostaa hauskalta. Voin tuoda eväitä ja juomia. Hienoa. Otan huovan ja voileipiä. Täydellinen. Ulkona on aina mukava rentoutua ja nauttia hyvästä ruuasta. Oppitunti 17. Matkan heijastukset. Kuulostaa hauskalta matkalta. Mistä pidit eniten? Täysin. Hukkasta huolimatta se oli ikimuistoinen kokemus. Se on hienoa kuulla. Millaisia hikkauksia olet kohdannut? No, meillä oli joitain viivästyksiä kuljetuksissamme,
mutta teimme siitä parhaamme. Se on henki. Joskus odottamattomat hetket voivat johtaa parhaisiin tarinoihin. Täsmälleen. Löysimme odottaessamme viehättävän kahvilan. Se on mahtavaa. Uusien paikkojen löytäminen tekee matkoista usein erikoisempia. Kyllä, ja se opetti meidät olemaan joustavia ja omaksumaan odottamattomat. Ehdottomasti. Nämä oppitunnit voivat olla arvokkaita tuleville matkoille. Oppitunti 18. Sopimuksen yksityiskohdat. Haluaisin keskustella peruutuskäytäntöjen yksityiskohdista, joista voi olla apua. Se kuulostaa tärkeältä. Peruutusehtojen tunteminen voi säästää meidät yllätyksiltä. Täsmälleen. On tärkeää ymmärtää, mitä tapahtuu, jos suunnitelmat muuttuvat. Kyllä. Oletko jo ehtinyt tarkistaa sopimusta? Olen, mutta minun on selvennettävä muutamia käytäntöjä koskevia kohtia. Hyvä idea. On parempi esittää kysymyksiä nyt kuin kohdata ongelmia myöhemmin. Täysin. Haluan varmistaa, että olemme täysin perillä ennen kuin teemme mitään sitoumuksia. Järjestetään tapaaminen, jossa käydään kaikki yhdessä läpi. Se kuulostaa täydelliseltä. Arvostan uutteruuttasi tässä asiassa. Oppitunti 19. Omaisuuksien suojaaminen. Hänen täytyy laittaa se pois, jotta se ei mennyt pilalle. Tuossa on järkeä. On aina tärkeää suojata arvokkaita esineitä. Kyllä. Olen usein huolissani tavaroideni vaurioitumisesta, etenkin ulkona. Ymmärrän täysin. On viisasta pitää kaikki turvassa. Löysikö hän hyvän piilopaikan? Kyllä, hän mainitsi piiloutuneensa suuren puun alle suojatakseen sitä sateelta. Se on näppärä idea. Puut voivat tarjota erinomaisen suojan. Täsmälleen. Näissä tilanteissa on aina hyvä ajatella etukäteen. Kyllä. Vaurioiden ennaltaehkäisy on paljon helpompaa kuin niiden korjaaminen myöhemmin. Oppitunti 20. Olympiaihanteet. Olympialaiset ovat luonteeltaan kansainvälisiä, kuten de Coubertin olisi halunnut. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka pelit tuovat yhteen maita kaikkialta maailmasta. Täysin. Se edistää yhtenäisyyttä ja urheilullisuutta maailmanlaajuisesti. Toisaalta on kyseenalaista, että de Coubertin hyväksyisi joitain nykyaikaisia käytäntöjä. Se on totta. Jotkut kaupallistamisen näkökohdat näyttävät poikkeavan alkuperäisistä ihanteista. Täsmälleen. On tärkeää muistaa olympialaisten henki. Kyllä. Kilpailuun ja toveruuteen keskittymisen tulee aina olla etusijalla. Olen samaa mieltä. Toivotaan, että tulevat pelit voivat ilmentää näitä arvoja tarkemmin. Ehdottomasti. Se toisi takaisin olemuksen siitä, mitä olympialaiset edustavat. Oppitunti 20. Taideasetukset. Minä myös. Onko sinulla suosikkitaidelaji? Olen todella kiinnostunut abstraktista taiteesta, se mahdollistaa niin paljon tulkintoja. Se on kiehtovaa. Abstrakti taide voi herättää erilaisia tunteita.
Täsmälleen. Pidän siitä, että jokainen katsoja voi nähdä siinä jotain ainutlaatuista. Kyllä. Se on kuin keskustelua taiteen ja katsojan välillä. Nautin vierailemisesta gallerioissa, joissa on paljon nykyaikaisia abstrakteja teoksia. Se kuulostaa jännittävältä. Oletko nähnyt näyttelyitä viime aikoina? Kävin yhdessä viime kuussa, ja se oli todella inspiroivaa. Haluaisin olla mukana seuraavalla galleria-vierailullasi. Oppitunti 22. Ammatillinen kasvu. Se on vaikuttavaa. Oletko kohdannut haasteita tähän mennessä? Kyllä, niitä on ollut muutamia, mutta ne ovat auttaneet minua kasvamaan ammatillisesti. Se on positiivinen näkemys. Mitä haasteita olet kohdannut? Aluksi minulla oli vaikeuksia tasapainottaa useita projekteja kerralla. Ymmärrän sen. Ajanhallinta voi olla hankalaa. Täysin. Mutta opin priorisoimaan tehtäviä tehokkaasti. Se on arvokas taito. Sillä voi olla valtava ero tuottavuudessa. Kyllä. Nyt tunnen itseni varmemmin työtaakan käsittelyssä. Se on hienoa kuulla. Kasvu tulee usein esteiden ylittämisestä. Oppitunti 23. Sosiaaliturvaongelmat. Monet eläkeläiset pelkäävät ajatusta, että heidän ainoa turvallisuutensa on uhattuna. Kyllä, se on hyvin todellinen huolenaihe monille heistä. En voi kuvitella, kuinka stressaavaa se on näille henkilöille. Täysin. Sosiaaliturva on ratkaisevan tärkeää heidän taloudellisen vakauden kannalta. Kyllä. Heille on tärkeää, että heillä on luotettava turvaverkko. Oletko nähnyt aloitteita näiden pelkojen poistamiseksi? Jotkut edunvalvontaryhmät työskentelevät sosiaaliturvaetuuksien suojelemiseksi. Se on rohkaisevaa. On tärkeää lisätä tietoisuutta näistä asioista. Olen samaa mieltä. Vanhusten tukemisen tulee olla yhteiskunnan prioriteetti. Oppitunti 24. Kirjakaupan valinta. Meillä on laaja valikoima kirjoja ja kyniä. Etsitkö jotain erityistä? Olen erityisen kiinnostunut löytämään uusia romaaneja luettavaksi. Hieno valinta. Pidätkö enemmän kaunokirjallisuudesta vai tietokirjallisuudesta? Rakastan fiktiota. Se antaa minulle mahdollisuuden paeta erilaisiin maailmoihin. Se on upeaa. Onko jokin tietty genre, josta pidät? Olen viime aikoina todella kiinnostunut fantasiasta ja historiallisesta fiktiosta. Nuo genret voivat olla niin mukaansa tempaavia. Oletko lukenut jotain hyvää viime aikoina? Kyllä, sain juuri valmiiksi kiehtovan fantasiasarjan. Se kuulostaa jännittävältä. Haluaisin kuulla siitä lisää. Oppitunti 25. Sukuhistoria. Tammikuun 20. 2001. Tietenkin ihmiset tiesivät, että hän oli 41. presidentin Georgin poika. Kyllä, se oli merkittävä hetki historiassa. Vallanvaihtoa seurattiin tarkasti. Täysin. Se merkitsi uutta aikakautta Yhdysvaltain politiikassa.
Muistan, kuinka paljon keskustelua käytiin vaalien ympärillä. Kyllä. Vaikutukset olivat valtavat sekä sisä- että ulkopolitiikassa. On mielenkiintoista, kuinka perheen perintö voi vaikuttaa poliittiseen uraan. Ehdottomasti. Se muokkaa usein yleisön käsitystä ja odotuksia. Kyllä. Tämän dynamiikan ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan poliittista maisemaa. Olen samaa mieltä. Jatketaan näiden historiallisten tapahtumien tutkimista yhdessä. Oppitunti 26. Puistoretki. Mitä mieltä olette mennä puistoon ensi viikonloppuna? Se on hyvä idea. Se on mukava pakopaikka kaupungista. Täysin. Rakastan viettää aikaa ulkona, varsinkin keväällä. Kyllä, kukat kukkivat ja kaikki näyttää kauniilta. Täsmälleen. Onko sinulla jotain aktiviteetteja mielessä puistomatkallemme? Ehkä voisimme pitää piknikillä ja pelata frisbeetä. Se kuulostaa hauskalta. Voin tuoda eväitä ja juomia. Täydellinen. Pakkaan voileipiä ja peiton. Hienoa. Yhdessä on mukava rentoutua ja nauttia hyvää ruokaa. Oppitunti 27. Matkakokemukset. Kuulostaa hauskalta matkalta. Mikä oli kohokohta sinulle? Täysin. Hukkasta huolimatta se oli ikimuistoinen kokemus. Se on hienoa kuulla. Millaisia hikkauksia olet kohdannut? Meillä oli joitain viivästyksiä kuljetuksissamme, mutta teimme parhaamme. Nämä yllätykset voivat joskus johtaa odottamattomiin seikkailuihin. Täsmälleen. Löysimme odottaessamme viehättävän kahvilan, joka osoittautui hienoksi. Se on mahtavaa. Piilotettujen helmien löytäminen tekee matkoista usein nautinnollisempia. Kyllä, ja se opetti minut omaksumaan spontaanisuuden matkoilla. Ehdottomasti. Joustavuus voi johtaa joihinkin parhaista kokemuksista. Oppitunti 28. Ryhmäopiskeluistunnot. Tieteellisesti voimme järjestää ryhmäopintojaksoja auttamaan toisiamme. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Ryhmäopiskelu voi olla todella tehokasta. Kyllä, käsitteestä keskusteleminen muiden kanssa usein syventää ymmärrystä. Täysin. Lisäksi se tekee opiskelusta nautinnollisempaa. Oletko löytänyt tieteestä tiettyjä aiheita, joihin haluat keskittyä? Olen tällä lukukaudella erityisen kiinnostunut biologiasta. Se on kiehtovaa. Voisin käyttää apua myös kemian kanssa. Täydellinen. Voimme käsitellä molempia aiheita opintojaksoissamme. Kyllä. Sovitaan aika saada kaikki yhteen. Oppitunti 29. Yksinmatkailu. Se kuulostaa uskomattomalta. Luulen, että olen vakuuttunut kokeilemaan sitä nyt. Hienoa. Yksinmatkailu tarjoaa todella ainutlaatuisen kokemuksen. Olen kuullut, että se vahvistaa ja auttaa henkilökohtaisessa kasvussa. Täysin. Opit paljon itsestäsi, kun matkustat yksin.
Mitä kohteita suosittelette ensimmäistä kertaa yksin matkustaville? Mielestäni Barcelonan tai Amsterdamin kaltaiset kaupungit ovat täydellisiä. He ovat ystävällisiä ja turvallisia. Nuo kuulostavat upeilta. Pidän ajatuksesta tutkia omassa tahdissani. Kyllä. Lisäksi voit päättää, mitä teet ilman, että sinun tarvitsee kuulla muita. Se on totta. Odotan innolla ensimmäisen yksinseikkailuni suunnittelua. Oppitunti 30. Tiedustelut hotellissa. Jos sinulla on kysyttävää, voit soittaa vastaanottoon tai käydä vastaanotossa tiedustellaksesi asiaa. Siitä on apua. On aina hyvä tietää, mistä tietoa saa. Kyllä, hotellin henkilökunta voi tarjota arvokkaita tietoja mukavuuksista ja palveluista. Täsmälleen. Haluan myös kysyä paikallisista nähtävyyksistä. Se on hieno idea. Heillä on usein parhaat suositukset. Ja he voivat ehdottaa piilotettuja helmiä, joita ei ole oppaissa. Täysin. On hienoa saada paikallista näkökulmaa. Varmistan, että kerään kaiken mahdollisen tiedon oleskeluni aikana. Ehdottomasti. Se parantaa matkakokemustasi merkittävästi. Oppitunti 31. Vastuu planeetalta. Täysin. Meidän on otettava vastuu planeetastamme ja tehtävä muutos. Olen täysin samaa mieltä. Jokainen pienikin ponnistus on tärkeä ympäristön suojelussa. Kyllä, pienetkin teot voivat ajan mittaan johtaa merkittäviin vaikutuksiin. Oletko alkanut tehdä jotain erityistä auttaaksesi? Olen yrittänyt vähentää muovin käyttöä ja kierrättää enemmän. Se on hieno aloitus. Olen käyttänyt uudelleen käytettäviä pusseja ja pulloja. Ne ovat loistavia valintoja. Kyse on kestävien tapojen luomisesta. Täsmälleen. Oletko ajatellut osallistua paikallisiin siivoustapahtumiin? Kyllä, haluaisin. Se on myös loistava tapa olla yhteydessä yhteisöön. Oppitunti 32. Säätarkastus. Hyvää huomenta. Millainen sää on tänään? Hyvää huomenta. Ulkona on vähän viileää, mutta aurinko paistaa. Se kuulostaa kivalta. Pidän enemmän aurinkoisista, mutta viileistä päivistä kuin kuumista. Sama täällä. Täydellinen sää kevyelle takille. Täsmälleen. Onko sinulla suunnitelmia nauttia kauniista säästä tänään? Saatan kävellä puistossa myöhemmin. Entä sinä? Ajattelen lähteä lenkille. Raitis ilma on virkistävää. Se kuulostaa hienolta. Juokseminen viileällä säällä voi olla todella virkistävää. Kyllä. Se on mukava tapa tyhjentää mieltäni ja harjoitella. Oppitunti 33. Lentokentän turvallisuus. Turvatarkastus kestää yleensä jonkin aikaa, eikö niin? Kyllä, se voi vaihdella, mutta on parasta saapua ajoissa stressin välttämiseksi. Olen samaa mieltä. Yleensä pyrin lentokentälle vähintään 2 tuntia ennen lentoa. Se on fiksu liike. Se antaa sinulle aikaa rentoutua ennen koneeseen nousua. Täsmälleen.
Oletko koskaan odottanut pitkään turvapalvelussa? Kyllä, kerran odotin melkein tunnin. Se oli niin stressaavaa. Voin kuvitella. Aina on parempi olla turvassa kuin katua. Täysin. Ja nyt varmistan, että pakkaan laukkuni strategisesti. Tuo on hyvä vinkki. Valmistautuminen voi todella nopeuttaa asioita. Oppitunti 34. Keskustelu epäluottamuksesta. Tunnen epäluottamusta sellaisen teon epäoikeudenmukaisuudesta kaikkia valkoisia ihmisiä kohtaan. Ymmärrän, miksi sinusta tuntuu siltä. Se on monimutkainen ongelma. Kyllä, se herättää paljon kysymyksiä oikeudenmukaisuudesta ja tasa-arvosta. Täysin. Näistä tunteista on tärkeää keskustella avoimesti. Oletko puhunut tästä muiden kanssa? Minulla on. Keskusteleminen auttaa selventämään ajatuksia ja näkökulmia. Se on totta. On tärkeää kuunnella myös erilaisia näkökulmia. Kyllä, molempien osapuolten ymmärtäminen voi edistää empatiaa ja vuoropuhelua. Uskon, että näistä asioista keskusteleminen on askel kohti paranemista. Oppitunti 35. Itsesi haastaminen. Tietyt ajoneuvot voivat auttaa, kuten kilpailuun ilmoittautuminen tai itsensä haastaminen. Se kuulostaa jännittävältä. Kilpailu voi todella rikkoa rajojasi. Täysin. Se on loistava tapa testata taitojasi ja kehittyä. Oletko koskaan osallistunut kilpailuun? En vielä, mutta harkitsen sitä ensi kaudella. Se on mahtavaa. Kilpaileminen vaatii paljon rohkeutta. Se tekee. Mutta mielestäni se voisi olla jännittävä kokemus. Ehdottomasti. Lisäksi se on mahdollisuus tavata muita harrastajia. Kyllä, toveruuskilpailussa on upeaa.